ei pidä kiirettä, minä tulla tehdä tarjous. No ei. Kyllä, kyllä. Minun paljon rahaa, öljyraha. Kukas te olette? Ajatolla. Ihan itsekö? Itse varmasti. Meillä on täällä tärkeitä asioita kesken. Älkää nyt häirittää. Minä tulla ostaa tämä paikka. Tämä hyvä pizzapaikka tämä. Tämä ei onnistu. Ajatella onnistuu aina. Käykö 1 000 000 euroa? Kaupat on jo tehty. Minä en hyväksy tällaista. Mitäs täällä tapahtuu? Ajatolla tuli käymään. Tämä beduini luulee voivansa ostaa tämä höskä. Ei käy, tämä on EU-projekti. Siinä kuulitte. Teidän täytyy kuulla minun tarjous. Käykö 1 000 000 euroa? Minun ei taudako. Heittäkää tuo beduini pihalle. Te olla rasisti. Onko minun raha vika? Onko? No mistä se 1 000 000 tulee? Minä pumppasin koko rahalla. Mitä? Öljyä. No tämä nyt ei kyllä onnistu. Herra Ajatollalle alkoi nyt ramaada. Tuolla on päin se mekka. Nonni, mihinkäs me jäimmekään? Ei näin nuorella ulkomaalaisia vielä. Ihan oli miljonääri. Kunta voi saada sitä sijoittajia tuleviin hankkiin. Antakaa nyt olla. Se on jo matkalla Mekkaan. Ei siitä kannata välittää. Hyvä isä, tämä on uskonnollinen seuraus. Saadaan vielä ihat ja vatsa koko pitäjän päälle. Meillähän on jo kiva, jos olet. Hyvä, ota ja ilo. Me tästä vielä puuttuvat. Minun on pyydettävä välittömästi anteeksi. Odottakaa tulekoon. Mistä se beduini tänne oikein ilmestyi? Minä olen himoinut tätä kauppaa jo kuukausitolkulla ja nyt viime hetkellä ilmestyy joku pizzamies ja tekee 1 000 000 tarjouksen. Tässä haisee nyt joku. No älkää te nyt sitä idän pikainasta välittäkö. Teillä on tässä sopimus ja siitä puuttuu enää Helmerin allekirjoitus. Kyllä te tämän kiinteistön saatte. Mutta ymmärrätte, että tällaiset viime hetken liikutukset hermostuttavat kovasti. Pitäkää varanne. Tässä seisoo kohta minareita.